Morjesta. Julkaistiin tuossa hetki sitten tuota Herra Armsin maahantuntisopimus ja tuota, nyt olisi käytännön testiä aseella, eli tultiin tänne ampumaradalle ja olisi tarkoitus muutama laukaus ampua. Ottaa aseesta fiilikset. Otetaanpas muutama paukkaus. Somotetaanpa tästä vähän lähempää. No niin, fiilikset ampumisen jälkeen. Erittäin tasapainoinen ase ammuttava ja tota laukaisu on kyllä tosi herkkä ja tota, niin miellyttävä. Ja, en tiedä, kaiken näköjään tosi positiivinen olo aseesta. Ei muuta kuin kipeä löymään tuonne kauppoihin.